Moikka ja tervetuloa Easy Finnish-kanavalle. Mun nimi on Jarno ja tämä video on Slowly Spoken Finnish video. Ja tällä videolla minä haluan puhua teille vähän strategiasta, eli tavasta, jolla sinä voit kertoa omasta elämästäsi muille. Ja myös tavasta, jolla sinä voit oppia aikamuotoja. Oppia aikamuodot ehkä helposti. Tämä tekniikka on minulle tuttu, koska tykkään tarinoista. Ehkä te tiedätte, tykkään tarinoista, tykkään lukea. Ja olen opiskellut ranskan kieltä jo monta vuotta, niin tykkään aina ajatella aikamuotoja niin kuin päässäni tarinamuodossa. Eli vaikka, että kerron jotain imperfektissä tai perfektissä tai presens aikamuodossa. Niin teille vinkkinä, että jos ajatellaan vaikka tehdä, verbi, do something, tehdä jotain, tehdä verbi, niin jos haluat kertoa tarinaa omasta elämästäsi, niin alat miettimään tehdä verbi. Eilen minä tehdä. Eli nyt sinun pitää muistella, mikä on mennyt aikamuoto. Mennyt aikamuoto. Eilen minä tein. Eilen minä tein. Okei. Ja sitten miettiä tarinaa sinne ja ottaa vaikka 5 verbiä. Vaikka tehdä, syödä, juosta, kävellä, soittaa, vielä enemmän katsoa ja käyttää näitä verbejä siinä menneessä aikamuodossa. Että eilen tein ruokaa, eilen juoksin 10 kilometriä. Eilen tein ruokaa ja eilen juoksin 10 kilometriä. Mitäs muuta? Montako verbiä? En muista enää. Mutta idea sinulle se, että sinulla on tarina. Eilen tein ruokaa, eilen juoksin, eilen söin, eilen katsoin televisiota, eilen sitä ja tätä, kävelin töihin. Otat ne kaikki verbit käyttöön ja teet niistä menneen aikamuodon tarinan. Voit ottaa tietenkin vaikka paperia ja kynää ja kirjoittaa. Ja tällä tavalla saada vaikka 10 verbiä yhteen pieneen tarinaan. Eilen teimme herkullista ruokaa yhdessä ystävieni kanssa. Kun ruoka oli valmista, söimme sitä pitkään ja nautimme hyvästä seurasta. Myöhemmin päätimme mennä ulos ja juoksimme puistoon, jossa aurinko vielä paistoi kirkkaasti. Jonkin ajan kuluttua kävelimme rauhassa takaisin kotiin ja illalla katsoimme jännittävän elokuvan. Lopuksi yksi ystävistäni soitti kitaraa ja lauloimme yhdessä ennen kuin menimme nukkumaan. Ja etsit Googlesta tai käytät ChatGPT:tä, että miten ne verbit taipuu menneessä aikamuodossa. Ja sitten ihan vaan olet vaikka linja-autossa tai polkupyöräilet tai olet kävelemässä tai olet juoksemassa, niin mietit sitä, vaikka istut linja-autossa ja
mietit vaikka, että eilen minä tein ruokaa, sitten minä kävelin ja juoksin metsässä. Käytät niitä verbejä ja se on hyvä tapa. Minä monesti mietin ranskan kielen verbejä ja sitten katson kännykästä ja teen lauseita ja sitten teen tarinaa mielessäni. Ja ainakin minä muistan ne tarinat, kun ajattelen, että mikä se oli. Sitten mä muistan, okei. Se auttaa jotenkin ainakin minua muistamaan. Ja sitten sama asia, että jos olet ja haluat kertoa jotain nytten, että minä syön, minä kävelen, minä katson televisiota, minä teen videota. Ja sitten sinulla on jo monta verbiä, presence, tässä nytten, aikamuoto, presence, sitten jo menneessä aikamuodossa. Ja sitten sinä voit miettiä, että mitä muita aikamuotoja siellä on, että minä olin tehnyt, minä olen tehnyt. Ja katsoa, että miten sinä saat synnytettyä, kirjoitettua esimerkiksi erilaisen tarinan. Ja se auttaa todella paljon. Ja sitten kun sinä luet esimerkiksi jotain, niin sä voit ymmärtää sitä rakennetta, mikä on niin kuin lauseessa, lauseen rakennetta ja sitä aikamuotoa. Että itse ainakin koen sen hyväksi tavaksi, koska jos luen esimerkiksi kirjaa, ranskankielistä kirjaa tai uutisia, niin mitä enemmän niitä on käynyt läpi, niitä aikamuotoja, niin helposti erottaa sieltä ja alkaa nopeasti huomaamaan. Esimerkiksi eilen minä katsoin ranskankielisen elokuvan, jossa oli ranskankieliset tekstitykset, niin sieltä huomasin, konditionaali, mennyt aikamuoto. Konditionaalin mennyt aikamuoto. Koska olen mielessäni ajatellut niitä aikamuotoja. Tuossa on futuri, se on futuri, tuo oli passé composé, perfekti, imperfekti. Niin sitten kun niitä on käynyt paljon läpi ja miettinyt, niin se auttaa siinä ymmärtämisessä. Että ihan vaikka olisit nyt aloittamassa suomen kielen opiskelut ja alkaisit miettimään, niin heti vaikka 5 verbiä ja tehdä niistä joku tarina. Minä tein eilen ruokaa ja sen jälkeen menin lenkille, juoksin 10 kilometriä, mutta myös kävelin vähän, koska en jaksanut juosta. Sen jälkeen join vettä ja söin ruokaa ja sitten minä menin saunaan ja suihkuun ja niin edelleen. Joo, mutta tällainen slowly spoken Finnish video. Toivottavasti tykkäsit ja tilaa kanava ja voit lahjoittaa PayPal me donationit ja pistä kommenttia ja liity jäseneksi ja kaikkea mukavaa ja kiitos paljon 14 000 tilaajaa. Kiitos teille. Arvostan tosi paljon. Kiitos. No niin. Moi moi.